kan be er alla att stänga era ögon. Hyvää huomenta. Mulla on tässä alle puoli tuntia lähtöä. En tänään kerännyt salille, mutta se pienikin liike on aina parempi kuin ei mitään. Joten jos sulla on 5, 10, 15 minuuttia, käytä se hyödyksi ja tee himassa pieni lihaskunto. Saa kropan liikkeelle, veren kiertää ja päivä alkaa paremmin. Sit vaan suihkuu vaatteet päälle kouluun. Aikaa 6 minuuttia. Let's go! Alkaa tänään kirjanpidon laskentatoimen tunnilla, mutta sitä ennen meillä on tiedossa mielenkiintoinen prokkis. Mennään nimittäin Tanelinkaa luokan eteen, parisadan ihmisen eteen, ja mainostetaan Fallappia. Kerrotaan, mikä on Fallappi, ja yritetään saada ihmisiä ostaa sit lippuja, joita me myydään lounastauolla. Joten nyt junamatka mä käytän siihen, että mä yritän mielikuvissa treenata, miltä tuntuu mennä sen luokan eteen, ja käyn läpi, mitä mä aion sanoa. Puhe käyty läpi mielessä nyt muutamaan otteeseen ja vähän kirkastettu sitä, mitä mä aion sanoa. Se on alle 10 minuuttia, niin ei mitään suurempaa kannata miettiä. Kunhan on ne pointit valmiina, mitä aikoo sanoa, mutta ei sanasta sanaa kirjoitettuna. Koska jos kirjoittaa sanasta sanaa, niin sit jos tuleekin unohdus, sä et muista mitä sun piti sanoa, yleensä silloin jäätyy. Ja totuus on, että se yleisö ei tiedä mitä sä aiot sanoa, niin sä voit ihan hyvin alkaa siihen freestylata ja ne ei huomaa yhtään mitään, että sä olisit unohtanut jotain. Nää tällaiset pienetkin puhujatilaisuudet aina jännittää vähän tuo vatsan pohjassa. Ja se kertoo vaan siitä, että välittää siitä omasta sanomastaan. Nyt on hyvä, kun meitä on kaksi, mutta ehkä tässä on eniten se, että on ruotsiksi, niin sellainen kieliopillinen lausuminen ei ole ehkä se mun vahvuus. Suomeksi paljon helpompaa, kun pystyy heittämään ihan mitä tahansa, mutta tässä joutuu vähän aina miettiä ja skarpata. Mutta hyvin se menee, pitää vaan muistaa hengittää ja ottaa iisisti, rennosti, chillisti. Puhu sille yksilölle, ei miettiä sitä koko yleisöä. Ja jos ei mene hyvin, niin sit mulla on ainakin hyvää kontenttia näyttää teille. Joo, no det känns nog bra. Kommer fara tala lite till Gylisa, alltså första årskurs. Han kan hitta och berätta lite om Fallapp. Hallå, vi kör. Har vi något? Nej, det funkar ju. Men det kommer sen om det kommer. Nåja, god morgon till alla. Vi kommer att köra en liten mindset-övning med er under det här härliga måndag morgon. Kan be er alla att stänga era ögon. Tack. Bra, tack. Yes. No problem. Painettiin tuossa pari tuntia hommia Business Labissä ja nyt tultiin tällaiseen meditaatio-loungeen täällä Business Labissä. Me ajateltiin, että me katsotaan toi puhe, mikä me pidettiin äsken. Se ei ehkä mennyt niin kuin se oli ihan ajateltu, mutta ei voi mitään. Nyt vedetään siis reaktio siihen ja pienillä kommenteilla. Startataan. Ai, ei ole hyvä ryhti. No ja, god morgon till alla. No niin, tästä lähtee. Kommer att köra en liten mindset övning med er under det här. Mindset övning? Totakaan ei oltu tota prepattu. Mä olin ihan ihme, hei. God morgon. Kan be er alla att stänga era ögon. Och tänk på en dröm. Någon målsättning som ni har. Det kan vara något litet eller något större. Något som ni gör imorgon eller om ett år. Eller om 10 år. Okei, tähän väliin pikku kommentti. Eli miten tämä oli rakennettu? Niin periaatteessa 3 osaa. Ensimmäisessä herätä katsojien mielenkiinto. Eli tee jotain mullistavaa. Ei toi nyt mullistavaa ollut,
mutta saa ne tekemään jotain, sulkemaan silmänsä ja ajattelemaan tavoitteita. Ja tästä päästään siihen, että tärkeintä on se, että minkälaisen energian sille yleisölle jättää. Ei se, että mitä me puhutaan siellä, vaan että mikä fiilis niistä jäi. Ja heti kun ne alkaa miettiä omia tavoitteita, siinä jää heti alkuun sellainen hyvä vibra. Haluan jo mikin takaisin. Jes, mikä nyt näin rajoja. I fåla om en vecka på tisdagen kommer ni ha möjlighet att uppnå de här mål som ni just tänkte. Ni kommer att få ta första konkreta steg mot de där mål. Vi kommer att ha 20 företag, 50 startups, över 2000 studerande runt om Finland att delta i det här evenemangen. Och vi kommer att ha en matchmaking tool som baserar sig på algoritmer så att ni kan leta och kombinera era skills in där och sen hitta bästa företaget i er och jobba nu under studier eller sen vid någon skede i framtiden. Vi kommer att ha många workshops och en huvudshow på kvällen som vi kommer att ha inspirerade talare där, till exempel Peter Westermacka. Och sist men inte minst, höstens bästa after work and after party. Så det lönar sig att komma med sig dit. Haipi! No, siinä tuli hyviä faktoja. Tuli paljon niitä, kaikki mitä piti sanoa, mutta olisi ehkä voinut opetella vähän paremmin. Vähän liian kauan piti miettiä tuossa, katsoa liikaa kännykkää. Ja just tuli paljon sellaista, että tuli huomasi itse, että tuli vähän öitä siellä väliin, että ei ollut oikein ihan ollut mielessä niin tarkkaan ne asiat, mitä pitäisi sanoa. Ehkä tuossa on just, eli tämä kakkososa, tuo väli, siinä tuli konkreettisen. Mitä, milloin, miksi, kenelle. Mutta niin, hyvät faktat, mutta niin huomasi, että me ei joutu treenattu tätä kertaakaan. Jos tällaisia kuvaa, niin huomaa, kun sano öö, ja mä huomasin, jos mulla on kädet näin, ja mitä mä oon siellä. Mutta sitten kohta, kun tulee pikku freestyle, eli tuo, kun mä aloin puhua jostain niistä lipunmyyneistä. Sit meni taas, että kun kielioppi on ruotsi, niin pum. No katsotaan. Nu kan ni göra ert första konkreta steg. Ta fram ert mobil. Äijä, nyt mun muistii parantaa kaikille. Och gå till Facebook. Facebook. Och sen kan ni antingen A, kolla ert feed, eller B, sök Fåla 2018 och sen tryck på intresserad eller att ni ska delta. Toi meni mun mielestä. Siinä oli niinku... Tää oli hyvä. Ja mä tykkäsin siitä, että annetaan niille heti alkuun vaihtoehtoja. Jos ei kiinnosta yhtään, niin sit käy katsoa feediä, mut jos haluu, vähänkin on niinku innoissaan, vähänkin haluu tietää, että mikä tää homma on, niin niitä pitää tehdä itse se päätös. Itse lähteä katsoa sitä. Ei niinku pushata sitä ja vähän just ehkä huumoria sille, että käykää katsoa teidän feediä, että mikä homma tää on. Mutta niin... Se on hyvä balanssi, että ne kenttä kiinnostaa, annetaan niille mahdollisuus ottaa se konkreettinen yksi askel. Haluja mikkiä. Mikko, mä oon siellä biljettää hela veckan här i hankkeen. Ungefär från 11.30 till 13. Kostaa 9.90. Om ni vill ha 10% rabatt. Så sen köper ni dem från nätet. Tossa, wow, 10% rabatt, niin siinä kohtaa mulle silmät menee näin mikkiin. Mä tiesin saman tien, mitä mä jo sanoo, mut sit kun tota ei oo treenannut koskaan, niin nyt tulee jotain sönkötystä. Elää mei, jaha, onks se alekoodi? Alekoodi, Suomeen. Sen jää mest biljettää, kun on noko hype poeng. Hype poeng. Please. Men joo, hoppas vi ses om en vecka i messukeskus. Här tää Taneli. Nyt tulee. Ah, tän mä haluan nähdä. Tää meni huono. Här är Jalmari. Vi ansvarar över mediarelationer där. Jalmari ansvarar över pöhinä. Jag är head of pöhinä. Jag är messis i allt, men utan att göra något. Ah, plus kävi vähän niin. Eikö, miten mä olin ajatellut ton? Taneli, head of media, on sen moro, Jalmari. Head of pöhinä, messissi, alt, yytanat, jöranoko. Niin se mä olin miettinyt valmiiksi, mut sit tossa tuli pari sanaa lisää, kun tuli vähän sellaista. Mutta toisaalta, että ei ketään kiinnosta.
ei kukaan tiedä, miten me oltiin mietitty toi, koska ei me oltu edes mietitty tota, niin... Ja tää on just se, että jos tämmökin olisi suunnitellut paremmin, että mulla ei ollut kaikkea tietoa tossa, että sanoinko mä niinku esitteleekö meidät molemmat siinä, vai onko se niinku minä vaan, ja vai miten, niin sit siinä tää meni, että niinku... Jos olisi tuon miettinyt tarkemmin, niin sit se olisi mennyt paremmin, mutta... Mutta nyt tuli sellainen fiilis tästä, että ai vitsi, että pääsis vetää niinku maailman seuraavaan luokkaan, seuraava luokka. No ihan älyttömän kiva puhua ihmisille. Ja nimenomaan semmoisesta aiheesta, minkä jotenkin tietää itse ja mitä itse fiilaa ja mistä on itse innostunut. Niin se on niinku, se on hauska levittää sitä innostuneisuutta muihinkin. Ja haluaisi vaan itse päästä paremmaksi tossa. Nimenomaan tässä se iso yleisö. Eli toihan on just hauska, että nyt te paljonkaan siellä olisi joku reilu 100 tyyppiä. Me ei kuvattu yleisöä, mutta mulla on täällä siellä takaa pari klippiä. Mullakin oli ehkä sellainen alkujännitys, niinku... Kun mä lähestyin sitä tilaisuutta, niin kuin ehkä eilen illalla, kun miettii, ai niin, pitää mennä puhua, mitäs tässä, kun ei ole niin kuin valmistautunut. Mutta sitten kun pääsee siihen eteen, sit on sellainen, niin kuin, että hei, tää on kiva. Tää on hyvä analysoida omia puheita, kun tässä just itse huomaa, että miten seisoo siellä, missä pitää käsiä. Mitä sanoo aina, sellaisia pikkusanoja tiettyjä täytesanoja väliin, ihan turhiin, jättää ne kokonaan pois. On mieluummin hiljaa sen ajan, niin sit tulee parempi. Kyllä. Se on hyvä analysoida itteensä, olla aika kriittinen itsellensä. Nimenomaan, näkee nämä oppimiskokemuksena. Hyvä. Nytten tehdäänkin sellainen juttu, että tämän jälkeen meillä on tunti... Kansantaloustiedettä. Joo, natikkaa, huhhuh. Ja se loppuu 16.30, ei 17.30. Joten päätetään tämä video tähän. Tässä oli tällainen erilainen vähän niin kuin analyysisetti. Ja laittakaa like, jos tykkäsitte tästä analyysistä, haluatte jotain vastaavaa, tai sitten, että jos tämä oli boring, niin sitten heittäkää jotain kommenttia, mutta... Me nähdään huomenna, toivottavasti. Ei voi tietää, nyt on tenttiviikko, niin priorisointi. Viseis moro. Kiitos, että katsoit videon Inspisodeon videosarja, jossa dokumentoi matkaani kohti unelmiani ja parasta versiota itsestäni. Nähdään seuraavassa videossa.